Esittelen omasta uudesta kirjasta. Syövästä löytyi elämäntarkoitus. Muutamia lyhyitä vinkkejä. Ja sanoin keholleni pehmeästi, haluan olla ystäväsi. Se hengitti syvään ja vastasi, olenkin odottanut tätä koko ikäni. Jatkan runon, jonka olen kirjoittanut tähän kirjaan. Tässä maailmassa on aina vaaroja, joista vanhemmat ovat meitä muistuttaneet ja varoittaneet. Niille, jotka ovat peloissaan, suosittelen menemään pelkoja kohti. Joista vanhemmat ovat meitä muistuttaneet ja varoittaneet, elävät peläten, mitä pahaa voisi tapahtua, eli pahinta. Suosittelen menemään pelkoa kohti, koska pelon voittaessasi olet rohkea ja voittaja. Josta vanhemmat ovat meitä muistuttaneet ja varoittaneet. He ovat itse pelkureita ja siirtävät pelot seuraavalle sukupolvelle. Elävät peläten, mitä pahaa voisi tapahtua, eli pahinta. Onko se aitoa elämää? Suosittelen menemään pelkoa kohti niille, jotka ovat peloissaan. Koska pelon kohdatessa olet rohkea ja voittaja. Tässä maailmassa on aina vaaroja.